Tervetuloa Paulin pakeille. Tämänkertainen vieraani on Jenni Engeldahl. Tervetuloa Jenni. Kiitos. Mistä alkaa sinun tarinasi? Sä kerroit tuossa ennen kuin nauhoitus alkoi, että sä olet ollut ikuinen etsijä. Joo, se alkoi ihan hyvin pienestä, kun en ymmärtänyt tätä maailmaa ja en ymmärtänyt ihmisiä niin kuin laisinkaan. Se oli äärettömän pelottava ja äärettömän kauhistuttava tämä ihmisen maailma ja jotenkin jo silloin näin sen ihmisen niin kuin kokonaisuuden sen kehon ympärillä ja kaikki näin. Ja se, mitä sieltä suusta ihmisistä tuli ulos, sehän ei ollenkaan täsmännyt siihen, että mitä mä näin. Ja missään tapauksessa ei tullut tämmöinen turvallinen olo tai näin, että hyvin varhaisessa vaiheessa halusin sitten en olla täällä enää. Että olin 6-vuotias, kun sanoin äidilleni, että nyt ei enää. Että tämä on liian kauheata, että ei enää. Millä lailla sä näet sen eron, että mitä ihmiset puhuu ja mitä sitten heidän aurinsa tai energiakehonsa kertoo? Ne eivät yhtään ollut tietoisia siitä niin kuin heidän kokonaisvaltaisuudesta, että mitä he oikeasti ovat, mitä kaikkia sieltä löytyy, miten kauniita ne ovat, miten niin kuin valoisia ne ovat. Ja ne yritti niillä sanoilla ja kaikilla peittää sen. Ne niin kuin himmeni itsensä aivan täysin ja tuli niin kuin just ilkeyttä ja semmoista. Mä en nähnyt, että mitään toi olisi niin kuin tarpeellista. Tarkoittaako se, että he eivät nähneet omaa valoansa? No ei kyllä. Kun sä sanoit että äidillesi, että sä haluaa olla täällä, niin oliko sulla semmoinen tunne, että sä oot tullut jostain muualta tänne? Ei, vaan se, että tämä paikka himmeni mullekin. Missä se oli kauheita. Sulle vedettiin verhot eteen? 6-vuotiaana. No kauan, kun sitten sä olit verhojen takana? No vähän sen vielä. Mitä? Vähän sen vielä, kyllä pikkuhiljaa, vaikka sitten sanotaanko, että tämä niin selvän näkö, äärimmäisen tarkka selvän näkö, oli sitten niin kuin aina mun mukana, että näin mä niin kuin ystäviä ja kaikki, kun ne valehtelivat ja mä näin sen takana, että ne eivät tienneet muuta ja että ne tiesivät, että mä tiesin. Niin kuin se on niin kuin äärimmäinen hologrammi tämä ihminen ja hyvin mielenkiintoinen ja näin. Ja samalla kokeilin tätä ihmisolemista täysillä kanssa. Se ei ollut niin kuin miellyttävä, että niin kuin jokainen ihminen etsii jotenkin se oman paikkaansa, olla osa tätä maailmaa tai jotain, niin sama täällä. Mutta ei vaan löytynyt ja sitten alkoi tämä niin kuin tavallaan henkinen etsiminen sitten, että koska se ei löytynyt tästä konkretiasta, niin jostakin sen pitää löytyä. Ja sitten tuli vastaan ne oikeat ihmiset sitten, jotka johdattivat mut niin kuin sitten katsomaan tätä hologrammia enemmän. Ja minkä ikäisen sä aloitit tämän henkisen etsimisen? Noin 19-vuotiaana. Et sulla oli tavallaan 13 vuotta verhot edessä. Joo, ja en aina varmaan etsin, koska mä ymmärsin, että koulussa mä ymmärsin, että tuolla mä en tee mitään. Ja niin kuin tuommoinen ei kiinnosta, yeah. Mutta tämmöinen niin kuin maallinen jotenkin ja voin pahoin tosi huonosti niin kuin kaikki nuo vuodet, että anorektikko ja niin kuin itsetuhoisa, hyvin itsetuhoisa. No mitä tapahtuu, kun sä täytit 19? No mä voin niin pahoin, että mä hankin apua. Kyllä. Ja kun mä hankin apua sieltä niin kuin psykoterapiasta ja näin, niin mä näin, että sekään ei auta. Ja sitten sopivasti tuli uusi ystävä sitten elämään ja sen mukaan niin kuin sitten hän aukesi, niin kuin hän sanoi, että mä tiedän yhden energiaparantajan, että mä meen sinne. Ja mä vaat, mikä se on? Mikä? Ja sitten lähdettiin sinne ja sieltä kun mä tulin, niin mun sydän vaan laulo. Ja mä tiesin, että toi on se, mitä mä tuun tekemään. Se oli niin kuin, en tiennyt siitä mitään, mutta toi on se. Ja siitä se tavallaan sitten alkoi meditoinnin ja kirjojen lukemisen ja kaiken tämän kautta. Ja seurasin, muutin Ranskaan, asuin silloin Sveitsissä ja muutin Ranskaan. Ja seurasin yhtä opetusta 7 vuotta.
kunnes tulin tänne takaisin sitten Suomeen. Voitko kertoa, mikä se opetus oli? Hyvin yksinkertaista, niin kuin chakroista, enkeleistä, henkimaailmasta, entisistä elämistä, tämmöisistä asioista, mitkä oliko sitten kiinnostaa. Oliko se joku kurssi, onko kurssi joku nimi? Ei ollut, että se oli tämmöinen nainen, joka sanoi, että hän puhuu sydämestään ja meitä oli aika monta, niin kuin, jotka sitten seurasi häntä näin. Että se oli semmoinen, hän aina antoi neuvoa, kun piti ja näin. Eli se oli tavallaan tämmöinen henkinen koulu, missä käytiin nämä kaikki osa-alueet läpi? Joo, ilman että se oli niin kuin koulu. Mutta siinä 7 vuotta mä olin ja sitten tulin takaisin Suomeen. Muutin tänne ja olin oppinut paljon hoitamisesta ja kaikesta tämmöisestä, niin laitoin praktiikan pystyyn ja siitä asti sitten toiminut parantajana ja kouluttanut itseäni kaiken maailman kursseilla ja koulutuksilla ja etsinyt rinnakkaistodellisuuksissa ja eri ulottuvuuksissa ja kaikki tämä niin kuin, tavallaan etsinyt sitä jotain muuta kuin tämä. Yeah. Et jotain parempaa maailmaa, jotta tämä koko niin kuin hologrammi saisi merkityksen olla tässä. Sä käytät sanaa hologrammi. Mitä sä ymmärrät hologrammilla? Kaikki katsojat ei välttämättä pysy kärryillä. Joo, mä sanoisin, että ehkä se ei ole oikea sana, mutta mä näkisin näin, että ihminen on kuin timantti. Ja siinä on tuhansia miljoonia viistoja siinä ihmisessä. Ja sitten se on moniulotteinen. Ja se vaan ulottuu ja ulottuu ja ulottuu ulospäin ja kaikkiin suuntiin. Ja siinä sitä mä niin kuin kutsun hologrammiksi. Yeah. Siellä on kaikki ajatukset, mitkä pyörivät sen ihmisen maailmassa. Tunteet, tuntemukset. Siellä on rinnakkaistodellisuudet. Siellä on kaikki eri ulottuvuudet ja näin. Tarkoittaako se, että siellä on myös entiset ja tulevat elämät? Joo, mä kutsun niitä rinnakkaistodellisuuksiksi, että joo. Mutta se kuuluu koko tähän ihmishologrammiin. Ja se on niinku tämmöinen niinku kokonaisvaltainen, että jos ihminen tulee mun luokse terapiaan, niin he tulevat niinku yhden pienen pilkun kanssa, joka on siellä yhdessä pienessä viistossa, ja se on heille silloin tosi suuri asia. Ja se on yksi pieni pilkku siinä koko hologrammissa näin. Ja tämä niinku tavallaan kasvoi takaisin, tämä näkeminen niinku enemmän ja enemmän. Ja mitä enemmän mä etsin, mä ymmärsin, että okei, tämä on tämä hologrammi. Mutta se ei niinku antanut vastinetta tälle janolle, sydämen janolle. Että mikä on tämän kaiken takana. Oliko se samalla, että mikä on tämän kaiken tarkoitus? Niin, juuri se. Ja sitten jotenkin mä näin, usein ihmiset tuli, koska ne oli uteliaat, että mitä mä oon ollut entisessä elämässä, niin sitä mua ei kiinnosta niin kuin ollenkaan, jos se on vaan uteliaisuutta, koska mähän näen, että mitä on siellä ihmisten lausujen takana ja näin. Ja ehkä mä sitten vastaan jotain aivan muuta, koska se on se, mitä se ihminen tarvitsee. Yeah. Siinä, kun puhutaan siitä hologrammista, niin siellä on aivan niin kuin semmoinen tietynlainen laskelma koko ajan menossa siinä hologrammissa. Ja sitten esiintyy niin kuin se, mikä on olennaista ihmisessä, mikä on kaiken sairauden takana. Tai kaikki niin kuin, vähän kuin tämmöiset tieväylät ja niin kuin näin. Mä en osaa oikeasti selittää. Se on aika monimutkainen oikeasti se ihmishologrammi. Mutta sä haet, että jos he tuli hakemaan johonkin vaivaa apua, niin sä katsoit, että no mistä se oikein on lähtöisin. Joo, mä niin kuin kuulen tätä kokonaiskuvaa. Tarkoittaako se, että sä olet selvä kuuloinen? Joo, kaikki noi. Tätä ei puutu mitään. Kaikki, mikä on selvää. joo, se ei aina ole miellyttävä. Yeah. Ja mulla on semmoinen lause, että asiakas ei aina saa mitä haluaa, mutta aina mitä tarvitsee. Yeah. Se ei aina ole miellyttävää, mutta se mitä mä oon huomannut, on se, että kaikki nämä tekniikat ja menetelmät ja näin, niin mä oon luopunut ihan kaikista. Ihan joka ikisestä. Koska mä oon nähnyt, että se on tämä kohtaaminen, tämä aito kohtaaminen, joka on niinku kaiken ajoa. Et se kohtaaminen, se tietyllä tavalla kun istutaan yhdessä, niin se avaa sen tilan, se avaa sen hologrammin. Ja se avaa tilan
ihmiselle nähdä niin kuin laajemmin itseään. Ja oletko sinä tavallaan asiakkaalle peilinä? Ei. Vaan ainoastaan läsnäolona. Et siinä niin kun, sanotaanko, että jos asiakas tuo esiin jonkun asian ja sitä vaan kohdataan. Sille ei tehdä mitään, ei ole ratkaisua, ei ole tietämistä ja ymmärrystä, että juu näin se on ja viisaita sanoja. Ja näin niitä ei tarvita, vaan ollaan yhdessä ja katsotaan, koska se alkaa elää, se mitä tulee ulos sieltä, niin se alkaa elää. Ja sitten katsotaan, että mitä sieltä nousee, mitä sieltä takana nousee. Näin, niin sitten mä usein otan esiin, että mikä sieltä takana nousee. Ja se osuu aina. Se on, koska se on se, mitä me näillä kaikilla sairauksilla ja kaikki näin me piilotetaan. Me piilotaan se, mikä on jo aivan täydellistä, mikä on aivan, sitä ei voi sanoilla kuvailla, mitä se on. Mikä on jo tässä, se on jo valmista, se on jo tässä. Sille ei tarvitse tehdä mitään, mutta me piilotetaan ne kaikilla osaamisella ja tällä etsimisellä. No mitä jos asiakkaat sanoo, kun sä et käytä mitään menetelmiä, vaikka käytätkin? Sä käytät omaa lähestymistä. Usein hyvin ehkä hämmentyneitä joskus ja hyvin tyytyväisiä, koska ei niitä tarvitse. Tämä on aivan niin kuin mun kokemuksen kautta, tämä on aivan niin kuin suorinta, syvintä ja voimakkainta. Miten se kohtaaminen tapahtuu käytännössä, kun joku asiakas tulee sun luokse, niin mitä sitten tapahtuu? No, hän alkaa kertoa, miksi hän tuli. Yeah. Mä kysyn aina, että miksi halusit tulla ja sitten hän kertoo, että miksi. Ja sitten alkaa tämä kuunteleminen ja katsominen ja tiedusteleminen tällä tavalla, vaan kohtaamalla kaikki, mitä sieltä nousee. Ja sitten tulee semmoinen aistimus, että hei, että näin. Ja sitten tavallaan se muuttuu, se hänen katse siihen koko asiaan. Se muuttuu itsestään. Ja hän pystyy näkemään ne kaavat, minkä ympärillä hän toimii, miten hän on esimerkiksi itsetuhoisa tai miksi hän niin kuin välttää ja pienentää itseensä, koska hänellä on näitä uskomuksia ja näin. Mutta hänelle ei anneta niitä valmiita vastauksia, vaan hänelle annetaan tätä, niin kuin, se on niin kuin puhdas hyväksyminen hänestä sellaisena, kun hän on jo hyväksytty, kun hän tulee, hän on jo valmis. Ja se on semmoinen rentoutuminen, mitä tapahtuu siinä ihmisessä, se on hyvin hyvin lempeätä. Uskoako ihmiset, ettei heissä ole mitään vikaa ja että he ovat täydellisiä ja että he ovat valmiita? Sä et voi uskoa, sun täytyy olla se. Se on se, että tämä kohtaaminenkin, se on semmoista, mitä sä et voi oppia. Sä voit vaan olla se. Et se ei ole niin kuin, niiden ei tarvitse uskoa, vaan ne näkee itse, kun ne on ollut niin kuin kukka tämmöisessä nupussa. Ja sitten alkaa niin kuin tämä. Ja kun me siivotaan ja kun me avaudutaan, niin me saadaan enemmän tilaa. Ja se siivous tapahtuu ihan itsestään. Onko se kerralla sitten puhdas vai pitääkö käydä useamman kerran? Joo, ja joskus ihmiset käy kerran, niin sitten ne on tosi hämmentyneitä ja joskus ne rakastuu tähän ja sitten ne käy useamman kerran. Se ei ole tarkoitus olla niinku riippuvainen tästä mistään nimessä, vaan se on aina kun joku pieni pilkku siellä yhdessä viistossa on vähän kiinni, niin sitten tullaan juttelemaan ja katsotaan yhdessä. Se on semmoinen, niin kuin me ollaan niin opittu, että meidän täytyy olla jotain muuta kuin syntyessään. Tämä meistä täytyy tulla jotakin, jotta me kelvataan yhteiskuntaan, jotta me kelvataan. Ja tämä on se, mikä peittää sen, mitä sä oot jo. Sitten tuossa kun aloiteltiin, tai ennen kuin aloiteltiin, puhuit totuudesta, niin mitä totuus tarkoittaa sinulle? Se on se, mitä jää. Tämä on just tämä, mikä on täällä ennen. Mikä on ennen kaikkea muuta. Ja mikä ihminen saattaa tai sitten ei havaita elämänsä aikana. Mutta tunnistaako ihmiset totuuden itsestään? No niin, se ei ole niin kuin, kukaan ei voi sitä tehdä, se vaan tapahtuu tai sitten ei.
että ihmiset huomaa tai ei sitten huomaa. Joo, että se on aina tässä, se on aina läsnä, mutta se mitä tapahtuu on, että kun sä etsit, niin sä et näe. Eli kannattaa lopettaa etsiminen. No en kehota sitäkään. Ihmiset tekevät mitä haluavat ja mikään ei ole oikein eikä mikään ole väärin. Et siinä kohtaamisessa niin kaikki on kohdattu juuri sellaisenaan kuin se on. Se on pyyteetön rakkaus. Sen kaikki on aivan täysin kohdattu niin kuin se on. No kun tässä itse asiassa rakkaudesta kyse. Joo. Että kun kohdataan, että on sydän avoin kummallakin, niin sitten asiat selkeää. Joo, ja vaikka toisen sydän on kiinni, niin vihdoinkin se saa olla kiinni. Eihän semmoista ole kuin auki ja kiinni, mutta jos no se on... kuvannollisesti. Joo, että jos se tuntuu olevan kiinni, niin mikä huojennus se on? Mikä lempeys se on, kun se saa olla kiinni? Sen ei tarvitse juuri nyt avautua mihinkään. Et menetelmällä pyritään aina muuttamaan jotain, ja tästä on kyse aivan toisesta, että kun et enää yritä muuttaa mitään, sä saatat nähdä laajemmin ratkaisuja tai muita keinoja tai jotain siihen samaan asiaan, tai saatat havahtua millä tavalla tahansa. Kaikki on mahdollista, se on hyvin mielenkiintoista. Mutta kuitenkin asiakas saa olla vaan, ettei tarvitse pinnistellä eikä ponnistella. Ei, mun luona ei tarvitse. Enkä mäkään pinnistele ja ponnistele, vaan se on semmoinen... Et enää. En jaksa enää. Sanotaanko näin, että ne voimat on loppu, ne pinnistämisvoimat. Et muita sitten kivempiä löytyy, mutta... No missä vaiheessa huomasit, että ponnistelu ei enää tuo ratkaisua? Kun se elämän ilo alkoi katoamaan varmaan, että... Se oli varmaan semmoinen, että hei, mutta ei tämä voi olla näin. Tämä ei voi olla se, että jos se... Pirtsakka elämän ilo lähtee ja se niin kuin halu nousta ylös aamulla ja niin kuin silleen oikeasti iloisesti. Ja ei se tarkoita, että ihmisen täytyy koko ajan olla iloinen, ei totta kai, mutta mä koin tässä, että nyt joku mättä ja sitten niin kuin mielenkiinto vaan hiipui. Ja... Tarkoittaako se, että elämä oli liikaa suorittamista? Se oli jo. Se oli todellakin niin kuin suorittamista, vaikka ei itse ymmärtänytkään sitä, että se olisi ollut. Ei jossain vaiheessa huomasit, että kannattaa lopettaa se suorittaminen. Joo. No miten se elämä on siitä sitten jatkunut? No hyvin ihanasti, rauhallisesti. No kauanko tätä iloa ja autuutta on kestänyt? No sehän tulee ja menee, mutta se on vapaa nyt, että se ei ole niin kuin, sitä ei haeta ja sitä ei piiloteta. Ja että se, sanoisin, että se lisääntyy päivä päivästä, että se on niin tässä, se on niin tämä hetki kohdata se, mikä on tässä. Eli että sä kannustat ihmisiä olemaan läsnä? No joo, tai se on se, mikä jää, kun etsiminen lakkaa. Se myös olla läsnä, se on myös suoritus. Se on myös jotain tekemistä taas. Aha, no nyt mun pitää olla läsnä, nyt mun... Et se on se, niin kuin mitä jää, kun sä et tartu mihinkään. Se on vaikeaa selittää tämä, miten se menee, koska se menee vähän itsestään. Se ei ole niin kuin, että nyt mä päätän, että mä teen näin. Mm. Ja se on tämä, kun tämä tila avautuu, niin ihminen muuttuu ihan itsestään. Ei tarvitse ponnistella ja poistaa jotain tai tulla enemmän positiiviseksi tai henkiseksi. Ei tarvitse mitään poistaa. Kunhan on vaan. Kun antaa kaiken olla. Ja. Ja silloin jotain tapahtuu täällä sisällä, joku tämmöinen lempeys, mikä tuntuu niin aidolta. Se tuntuu niin kuin aidolta elämää rakastamisesta tai tämmöinen, niin se saattaa syttyä siellä sydämessä. Se on semmoinen tuli. No huomaatko sä asiakkaista, että milloin ne oivaltaa, että ei tarvitse pinnistellä? Joo. Ne syttyy valoon ja eloon. Millä lailla sä näet sen eloon ja valon syttymiseen? Se vaan tapahtuu. Ja
siis mun selvän näköisyydellä mä näen ihan, mä näen jopa prosentit. Se on vähän hassua sanoa, mutta se on näin. Että nyt sulla on sydän auki 70%. Ei vaan se, että pääseekö se valo niin kuin oikeasti läpi vai onko siellä vielä jotain pelkoa tai jotain tämmöistä, mihin voidaan vielä niin kuin koskettaa, koska se on niin kuin kosketus. Se on semmoinen, niin kuin, että kohtaaminen on tavallaan jokaisen hellä kosketus kaikkeen, jokaisen sanaan, kaikkeen. Se vaan tapahtuu. Onko se fyysinen vai henkinen kosketus? Ei, se on ihan näin. Ja. Niin kuin me tässä nyt. Ja sama tapahtuu, kun mulla on kurssitoimintaa joka kuukausi, viikonloppukurssi joka kuukausi, niin se on tätä läsnäoloa. Se on samalla periaatteella, mutta me ollaan 2,5 päivää yhdessä. Näin. Ja meditaatioillat eivät ole mitään matkoja mihinkään. Siellä ollaan vaan. Vaan tullaan olla hyvin tässä. Ja se on hyvin syvää, hyvin voimakasta. Ja se tuo esiin kaikenlaista. Se voi tuoda pahoinvointia tai iloa tai väsymystä tai paljon energiaa tai asioita sieltä alitajunnasta. No miten sä oot ajatellut tästä eteenpäin? Joo, en ole hirveästi ajatellut, että iloisesti haluan tehdä työtä. Joo. Päivä kerrallaan. Päivä kerrallaan, näin. Ja että niitä ihmisiä, jotka kiinnostaa, niin ne voi tulla mun luokse. No miten ihmiset löytävät sinut? No Facebookin kautta, Jenni Engeldahl löytävät mut. Siellä on kaikki osoitteet ja sieltä voi varata ajan, jos haluaa. Ja näin. Et no, nettisivuja ei ole, koska mä en tietäisi, mitä niihin laittaa. No sama mitä Facebook. No mites Jenni, meillä alkaa tämä haastattelu aika pikkuhiljaa tässä käymään vähin, niin mikä on se viesti, minkä sä haluat välittää tämän ohjelman tuleville katsojille? No ehkä se, että ihminen ei tarvitse ratkaisuja, ei tarvitse neuvoja, ei tarvitse todellakaan tietää, vaan ihmisen tarvitsee tulla kohdatuksi. Silloin hän avautuu. Ja silloin jotain saattaa täällä syttyä ja hän saattaa muistaa jälleen, kuka hän on. Ja se on ihme. Se on aivan täysin ihme. Ihminen riittää jo. Hän on aina tehnyt ja tämä on se täydellisyys. Tämä. Ja ei ole muuta. Kiitos, Jenni. Kiitos.